Terveisiä täältä Porista, olen Minja Koskela, Vasemmistoliiton puheenjohtaja. Multa pyydettiin vähän semmoista tsemppausta ehkä siihen, että kun nähdään, että maailma on koko ajan menossa hurjempaan ja hurjempaan suuntaan, meillä on sotia, kriisejä, globaalia huolta, ilmastokriisi ja sitten täällä kotimaassa Orpon-Purran hallitus tekee aivan massiivista hallaa pienituloisille ihmisille, köyhille ja myös tälle koko hyvinvointivaltiolle. No mitä mä tästä nyt ajattelen? Miten tästä pääsee sitten eteenpäin? Mä ajattelen, että minua rohkaisee tämä meidän liike ja tämä meidän puolue. Me ollaan kasvettu valtavasti. Meillä on tällä hetkellä 15 000 jäsentä. Se on valtava määrä. Ja lisäksi meidän Gallup-kannatus on korkeinta 30 vuoteen. Tämä rohkaisee minua sen vuoksi, että ihmiset katsovat, että vasemmistoliitto on aito vaihtoehto, joka tarjoaa aitoa konkretiaa siihen, että miten kriisien yli päästään ja miten luodaan toivoa huomiseen. Liity meidän mukaan, saat parhaan jengin, parhaat tyypit. Lupaan, että me tehdään kaikkemme, että huomenna olisi kaikille parempi. Kiitoksia ja toivottavasti nähdään kampanjan aikana vielä monta kertaa. Aivan varmasti nähdään. Tervetuloa sitten vaan. Kiitos, muuallekin on aina kiva käydä. Joo, hyvä. Joo, moi.